Mitä jos vedetään tällä hiilellä siihen klikkausnappuun? Niin kuin pistettä siitä. Nyt on aika lähellä. Ja sitten Siirrä vähän oikealle vähän. näin, Sitten vähän ylös. näin, Sitten taas vasemmalle. näin. Sitten noin 2 senttiä alaspäin. Nyt! Hei, nyt! Mikäs tää? Mitä? Paina. Siis tämä on... TY. Siis mikäs? Kun sä oot ollut näitä tietokoneiden kanssa ennenkin, niin... Minkäs näköisellä nopeudella kun painat tätä? En mä nyt nopeutta vielä suositan. Älä nyt paina. Mä painän, mutta niinku, jos sä haluat kirjoittaa TY nopeasti ja tarkasti ilman, että tulee YT, kirjoita vasemmalla kädellä. Siis onko tämä nyt vasen? Tämä on vasen. Sanoin se kyllä, mutta tämä on järkeä. Ja voin vaan... Mutta minkäs takia mä tän kirjoitan sitten? Painako? Tyrmää Yrjö. Tyrmää Yrjö, kyllä! Mutta miksi sä haluat tyrmätä Yrjön? Ja kuka Yrjö on? Ehkä tää on joku peli. Me saadaan voittaa! Hei, paina nopeasti. Arvon. Mitä nyt sä alkoi jotain lataamaan jotain? Virusta. Mitä tää? Näetkö tää... Mikä se oli se... Antivirus. Antin virusohjelma.